On se Maar mun nimeltä tänne toimitettu. Mut kuka hullu tällaisen kellekään postittaa? Onks tää joku eksmuja sairas pila? Repe! Joo, kyllä. Ei oo paha, keikalla. Mikäkä? Ei, kato. Joo, vähän soittelen sulle päin takasi. Joo, tehdään näin, hyvä. Mikä siellä on? Onko siellä semmonen ruumis zombi vai vampuuri? Mikäkä? Hei, kuule, varohan vähän sen, niin mä tuun ulos. Viittitkö jeesata vähän kannen kanssa, kun tuntuu, että on jäänyt jumiin? Kyllä siinä sen verran valkosipuli peruna vielä haisee, että kai mä uskalla. Hui. Kiitoksia! Nimi on Reilu Repe, pohjoisen pallonpuolikon kovin myyntimaisteri! Sisätulon kanssa oli pikku ongelmia, mutta mitä ei pieni peti pilleri korjaa. Hehe, huumoria herra Kettunen, huumoria! Kuule, tässä huusollissa ei ole tuommosia pillereitä tarvittu, ei kuuna päivänä. Jos joku muuta väittää, niin se valehtelee. Ja mun kuule ex-vaimo, niin se vasta paljon valehteleekin. Mut sen sä voisit kertoa, että mitä ihmet sä teet ruumisarkus mun talos. Pekka, saan varmaan sinutella, joo. Katoppas, kun se aikoinaan menit messuille ja siellä oli pikkusia paperilappuja, missä oli pikkusia neliöitä, mihin laitoit pikkusen rastia ja hyväksyit sitten kaikki nämä jutut, mitä siinä oli diipadaipaalla sylläätä, semmoista pikkubränttiä. Ei niitä kukaan ikinä lue kuitenkaan. Jos joku on kuule varma, niin se on aivan varma, että mä en oo ikimaailmassa osallistunut mihinkään messuhommaan. Ne on kaikki täyttää kusetusta. Vaikka siellä sanotaan, että on arvonta, niin myttää et voita. Ainut mitä tapahtuu, niin joku soittaa seuraavan päivän sulle ja yrittää myyä jotain jonnin joutavaa paskaa. Ainut kuka on niin tyhmä, että osallistus tommosiin, niin... No se on just mun ex-muija. Se osallistui kaikkiin mahdollisiin arpajaisiin. Vaikka mä sanoin sille erikseen, että älä laita sinne omaa nimeä, niin hän menee ja kirjoittaa nimeä joka ihme paikka. Onko se sit ollut niin tyhmä, että se on laittanut mun nimeä semmoiseen paperiin? Näin on päässyt käymään, mutta mulla on sulle yksi kysymys. Kaipaatko sä omaa tilaa, rauhaa, yksityisyyttä? No kuule, nytkö kysyit, niin ihan tälleen pikkuriikkisen verran. Sattuu olemaan meikä manne ainut pekkaspäivä tässä kuussa menossa. Ja muksut on pitennetyllä tarhakomennuksella ja ex-muija on laitettu semmoseen estoon puhelimeen, että hän ei pääse läpi, ei viesti, ei soiton. Mulla on kaikki aika pirskati hyvin tässä. Tai no oli niin pitkään, niin kuin mulle tuli postilähetyksessä ruumisarkku. Juuri niin, Pekka, juuri niin. Mutta tämä arkku ei ole mikään tahansa arkku. Tämä on mittatilaustyönä tehty sun raameille sopivaksi. Tämä istuu täydellisesti. Ja tämä ei ole mikään tahansa arkku. Tämä arkku täyttää kaikki sun himot, halut, toiveet. Paitsi tietenkin ne pikkutuhmat minuutit makkarin puolella. Huumoria, Pekka, huumoria. No niissä minuuteissa ei ole kuule ollut mitään ongelmaa missään vaiheessa. On ihan ex-muja omi höpö juttui. Aivan ongelmat on ollut hänelle. Mut sen mä nyt sanon sulle ihan suoraan, että mä en oo ostamassa minkäänlaista arkkuu. Mäkään en oo niin typerä, että mä ennakkoon ostasin mitään ruumisarkkuja. Ruumisarkut sä ostat sitten, kun sä oot kuollu ja kuusi jalkaa kuule tuolla mulla alla. Ainut ongelma, mikä mulla on ollut tässä kuolemisessa, on ollut se, että se ex-muija sukuu, niin ne on kaikki aivan täysin tampioita. Et osaisko ne edes haudata mua sinne? Mutta sit mä oon ajatellut, että ei katse niin paljon haittaa, kun mä oon silloin kuollut. Mutta kun ne on niin torvi, että niitä ei oikeasti pysty tapaamaan kuin ihan hirvees perskännis tai sitten just kuolleen. Kyllä, Pekka, kyllä. Sä oot aivan asia ytimessä. Mutta arkulla tekee paljon muutakin. No mitä tämmöisellä arkulla voi muuta tehdä? Neliskulmanen kanootti. Vaikka mitä. Sulle on valeheltu alusta asti monta vuotta päin naamaa, että arkku on vaan arkku. Mutta todellisuudessa tää on täydellinen elämän parantaja. Kokeile silkkismoothie. Täydellinen keskustelu aloittaja ja bileillä lopettaja.
Kesällä tää toimii telttana, karottina tai vaikka lemmenpesänä. Talvena taas pulkkana rekenä tai jäänalaisena sukellusveneenä. Tilaa vaikka millä mitalla. Tällä matkustaessa sulla on aina makuupaikka, eikä tarvi kuunnella itkeviä lapsia tai yskiviä ihmisiä. Kyllä tää arkku rupee kuulostaa aika hyvältä, kun toi noita ominaisuuksia kertoille. Onko mä tosissaan ostamaan itselleen arkku? Ruumisarkku? Ei Marjos, toi helppo Heikki Paasaa vielä enemmän, niin tässä joutuu ostohommiin. Ei toi hintakaan nyt pahalta kuulostanut. Kerrankin miettikää nyt Maar aivot jotakin. Nyt Maar mies mieti. Niin Pekka, mieti. Mieti, että ootko sä valmis tekemään sun elämästä parempaa. Ja kyllä sä oot. Nyt kun tehdään kaupat, niin saat pallivahan kaveriksi kaupan päälle. Yksi juttu on kuulee aivan Maar pakko tietää ennen kuin pystytään minkäänlaista kauppaa tekemään. Kato, mä haluan vielä nähdä sen, että miltä se näyttää, kun sä oot tos arkus? No, sehän näyttää tyylikkäältä ja hyvältä, katon. No juu, kyllä se kato on tolleen, kun sä oot tommonen mies, mikä tykkää olla kyljellään tai selällään, mut kun mä en tykkää. Kato, mulla tulee hirmu paha olo, jos mä oon vaikka 10 minuuttia selällä, niin mua vähän arveluttaa. Mä oon semmonen mies, mikä on vaan mahallaan, tiedätkö? Mä nukun mahalla, mä syön mahalla, mä oon ex-vaimon kanssa mahalla. Mä oon itseasiassa joka paikassa mahalla. Mä tykkään olla tosi paljon mahallaa. Niin en mä tämmöstä arkkuu voi ostaa, jos siellä ei voi olla mahalla. Tiesit, että arkut suunnitellaan oikeesti, että niissä ollaan mahalla. Se on paljon mukavampaa. Kato vaikka. Mitä maailmaa tälle tein? Repe. Joo, ei oo paha paikkaa. Kerro vaan.